Eli moi! Ja tänään mä ajattelin kuvata teille tällaisen videon, jossa mä aion kertoa vähän tästä mun kanavasta ja muuta sen sellaista, koska musta tuntuu siltä, että suurin osa ainakaan tällä hetkellä tämän katsojista ei taida tietää, että mitäs tällä mun kanavalla oikein on. Joten eiköhän mennä vain videon pariin. Elikkä siis mun kanavan nimi on LPS Turielle. Ja se nimi vaan niinku pompsahti mun päähän. Ja niin. Ja ainakin näillä näkymin tämä petsi tässä, jolla juonan tätä videota, niin tästä pitäisi ehkäpä tulla minun maskottini. Niin, joo. Ei se siitä sen enempää muuta, paitsi että tämän minun maskotin nimi on Turielle. Häntä voi kutsua myös Turiel tai Turre nimellä. Ainakin minua täällä kameran takana. Terve! Niin minua voi kutsua ainakin Turre ja Turiel ja Turiella nimellä. Ja niin myöskin tätä mun maskottiani. Mutta mä ajattelin siis kuvata tänne kanavalle ainakin siis kerran kuukaudessa videoita näillä näkymin, mutta katsotaan mitä elämä tuo tullessaan. Ja saatan myös kyllä useammin tai harvemmin kuvata videoita. Tämä mun kanava keskittyy lähinnä LPS-videoihin, ainakin näillä näkymin, mutta täällä saattaa olla myöskin ainakin sellaisia unboxausvideoita ja muita. Ja riippuu vähän siitä, että millainen olo mulla on kuvata ja minkä tyyppistä sisältöä. Mutta mä olen siis hyvin iloinen, jos edes yksi niin kuin muu henkilö, jota mä en suoraan tunne, niin löytää tänne kanavalle. Ja mä oon iloinen jokaisesta tyypistä, joka katsoo näitä mun videoita. Ja se olisi sitten varmaan ensi videoon. Moikka!